Oliko sulla henkareita? Joo. Mistä sä sait hommattua sitä viinaa? Sä mun isäveli kävi hakeen ne. No mähän sanoin, että se onnistuu. Kelaa mikä vappu, jos me voitetaan se peli. No, tää on tää ihan perusrengas. Tää on väliaikainen, mutta pitää pitää vähän aikaa. Joo, jos sit tulee siistiä. Hei, Tomi kiitti. Ei kun Tomi oli vastannut uudet naat mun nappiksiin. Koska sä oot ton hankkinut? Tänään, miten sä pidät? Tekis Nikota? Joo. Se on aika järkyttynyt. Miten sun treenit meni? En mä mennyt. Miten niin et mennyt? No en mä voinut mennä huuliturvaksissa. Tomi suuttu, kun mä en mennyt treeneihin.